silmät vain, särmät viimeisetkin. Saven valaja vihroinkin, antaa levätä mun. Siellä nurkassa yksin vain, kuulin unohtuneen. Vihdoinkin hän heittää pöydällensä. Olen kiinni niin tiukasti siinä pöydässänsä. Pöytä pyörii nyt hiljalleen, hyvin hämmästi hän. Minut muovailee muotonsa, miten haluun nekin. Mikroskoopillansa minut niin tarkastaa. Siinä yhtään ei virhettä olla salaisinkaan. Hyvin hellästi virroittaa minut pöydästään hän. Nosta seuraavaan vaiheeseen, jota odottaessaan. Kun on, sinne laittaa hän mun. Siellä pitkään mä olla saan, kunnes hellittää hän. Miten tarkastaa uudestaan, onko ehkä hätään. Mitä käyttöä tälle on, onko jaloa tämän? Aven valaja on saanut viimeksi sen. Kauniin ihanan astian, käytön ihmeellisen. Ja jalon käyttöön hän valmisti, juuta pöyrälleen sen. Täydellinen on astia, kristallinen se on. Valmiiksi sen.
Kristi, jolla pöydällä.